Joo, eletään mielenkiintoisia aikoja. Ja ainakin mulla on tarvetta hyvin useinkin pysähtyä kuuntelemaan ja löytämään jonkinnäköisiä vastauksia. Aina ei edes itse tiedä sitä kysymystä, mutta joku sisäinen tarve on kohdata jotain minussa. Tai sitten vaan semmoista yleistä hyvinvointia ja hyvää oloa, kiitollisuutta ja turvaa. Sellaisen kokeminen on tärkeää. Mulla on sellainen palvelu kuin henkilökohtainen kanavoitu meditaatio, joka on ikään kuin avain sinne oveen, jonka sä saat ja jonka sä itse avaat. Kanavoitu meditaatio on jotain sellaista, mitä ei ehkä itse osaa esittää kysymyksiä tai mihin itse ei pääse kiinni. Se luo sellaisen tilan ja hetken, jossa voi tutkia ja tarkastella asioita omassa itsessään. Se on turvallinen tapa kohdata niitä ja sitten tietenkin itse päättää, mitä niille tekee. Jos sua kiinnostaa tällainen kanavoitu meditaatio, niin ota ihmeessä yhteyttä. Tätä on aika kauan aikaa jo tehnyt ja se tuntuu ainakin musta tosi hyvältä ja ne palautteet mitä on ollut niin on tosi hyviä. Sä löydät tällä hetkellä mut Facebookista ainakin ihan mun omalla nimellä. Tai sitten on sellainen kuin Soturin sydän. Ja myös Instagramissa. Pistä viestiä, jos haluat tietää lisää, niin katsotaan mikä on just sulle hyvä hetki tällaiseen meditaatioon. Oikein hyvää päivänjatkoa ja moi!